96 päivää kaikille vaan sinne vaaralle. Vähän valoa teillä vielä tänne. Lisää. Tarvitaan vähän valoa voi. Noin. Nyt on kaiken tinnäkeinen. Miten kaikki kuuluu? Hei, puhutaan liigasta. Liiga alkaa. Tässä aika lähellä alkaa liigapeli alkaa. Liigapeli alkaa kohta ja liigapeli alkaa. Ja puhutaan liigasta. Hei, puhutaan liigasta. Liigapeli alkaa. Ennen päivä ja toinen päivä. Lokakuuta. Alkaa liigapelit ja miten liigapeli alkaa ja miten puhutaan liigapeli, puhutaan liigasta. Eli liigapeli alkavat nytten. Niin, liigapeli alkaa, oli uudet soittaa, kun mä en vastannut. Eli liigapeli alkaa, no niin, että miten liigapeli alkaa? Okei, liigapeli alkaa sillä lailla, että liigapeli alkaa nyt tätä lokakuussa. Ja miten ne nyt on tämä anteeksi, viru-aika nyt tässä Suomessa, viru-aika. Ja nyt on, pitää, me ette kattoo niitä pelejä katsomaan, jääkäpelejä. Muita aina käyttää käsitesiä ja Muuten käyttää aina tätä. Käyttää tätä aina. Käyttää siinä. Katsoo liigapelejä. Katsomaan jääkiekkoa katsoa. Muuten katsoo tätä käyttää. Tätä ja täsitesi ainetta. Niin sen takia kohtaa nyt on virun aika. Ja mitä liigapeli alkaa juuri tässä alkaa. Niin miten me saadaan nämä nyt juhuvassa linnassa sietää, että me laitetaan tähän ensimmäiseen osaan. Kaikki muut joukkuet, keillä on peli, ensimmäinen peli, laitetaan tähän osaan teille. Mutta te katsojat siellä, te katsojat. Se tietää, mitä on nyt on tämä virun aika. Nyt on tämä virusta pitää käsitesiä käyttää näitä. Näitä käyttää. Ja nyt pitää vähän aikaa miettiä, miten se saatte itta tänä. Tää viru aika vähän nyt. Ja pitää miettiä, että käydä työkuotteita, eli käsidesiä ja tätä. Jäädä käsidesiä ja käydä tätä. Kannattaa käyttää tätä. Eli jo menet sitten tahtomaan lääkkeekkoon, niin käydä tätä. Käyttää tätä käyttämään. Jos tää on käyttää tätä koko ajan siellä peleissä, eli katsomossa, kun siellä on lähekkäin, istutaan lähekkäin, istutaan siellä koko ajan lähekkäin. Muita käyttää tätä siellä, ja on suositu pakko, kaikkiin julkupeleihin, kaikki muihin on suositu pakko tämä käyttää. Eli muita me tattoo, vaikka Jypin pelejä tai jotain muita pelejä, liigapelejä jälkeen, muita käyttää tätä juttua aina. Menet sinne katsomaan. Kohta se asia, miten me saadaan tämä viru-aika on Suomessa, ympäri maailmaa, niin joutuu pestä käsiä, käyttää käsidesiainetta ja käyttää tätä aina julkipaikoissa, mistä on pakko käyttää tätä. Eli ne, mitä mä sanon tästä, ne on nyt oikotta. Liigapeli alkaa kyllä lokakuun ennen päivä ja kolmen päivä. Ja me voidaan sanoa, että tämä voi olla vähän vaikea tehdä sanoa, mutta minun aika nyt on tässä Suomessa ympäri Eurooppaa, ympäri maailmaa, niin tää vähän on silleen, että miten me saadaan tämän virun aikaa. Nyt on uusi virus levimässä juuri tässä Suomessa, plus Eurooppa, plus ympäri maailmaa. Niin miten me saadaan tämä asia, että käytetään käsitesiä ja käytetään tätä aina. Ja me katsoo liigapelejä, eli pelejä me ei katsoo, niin muita käyttää tätä. Jarvis kiittää kaikkia. Me lähdetään tähän videopaikkaan, laitetaan ne, kellä pelejä on ennimmäinen peli, oikein ennimmäinen päivä peli ja sitten toinen päivä peli, tuolla puhutaan Jypistä peurasti, että tuolta. Muita käyttää.
voiman ja liimantoon pois. Niin, muita käyttää näitä. Ärry kiittää, moi moi!